nuori poika 70-luvun puolivälissä, niin mulla oli yksi unelma-auto. Se oli Ford Capri. Koskaan mä en ole sellaista saanut ja koskaan mä en ole sellaista päässyt edes ajamaan metriäkään. Tänään sellaista pääsee testaamaan Mika Salo ja mä tunnen syvää kateellisuutta. Harri Salo, Vantaa, Keimolan takametsät. Mulla on mukanani Veeti Salo, poikani, ja tässä on Capri RS 2600. Ford Capri. Näitä ei hirveästi enää kyllä näy. Mikä sai sut virittelee tällaista autoa? No, tää homma lähti vuonna 2000. Mulle iski tällainen Ford-sairaus ja sitten muutama vuosi myöhemmin alkoi mieli tekee jotain tällaista klassikko-Fordia. No mitä kaikenlaista sä oot tehnyt tälle autolle? Tämähän on mun mielestä aika täydellisesti tehty uusiksi. No joo, ei tässä paljon alkuperäistä ole kuin kattojäljellä ja kaikki sisustan pellit, mutta kaikki muu on lasikuitua, ovet ja luukut ja ei tähän jäänyt yhtään mutteria kiinni, kun tämä ensin hiekka puollettiin ja siitä lähdettiin rakentamaan. Mihin käyttöön tämä on rakennettu? Tämä on tehty ihan kilpa-autoksi, eli tämä on Roadsport, Historic Roadsport A-luokan kilpa-auto. No Veeti, mitäs mieltä sä oot faijan harrastuksesta? Auto on hieno ja hyvin tehty ja toteutettu, eihän siitä niin kuin mihinkään pääse, mutta se suuri hohdokkuus on vähän itseltä jäänyt puuttumaan, kun 10 vuotta kattelee vierestä, kun joka ilta hipsitään sinne tallin puoleen. Ja täytyy sanoa, että kyllä tämä on tämä Fordismi niin ihmiskunnan historian yksi pahimmista parantumattomista sairauksista. No, tämähän ei ole mikään alkuperäinen kone. Tämähän näyttää paljon modernimmalta kuin mikä se alkuperäinen mylly on. Joo, tämä on vähän uudempi versio siitä alkuperäisestä, että tuo lohkohan on ollut ihan, sanotaan, sama lohko 60-luvun loppupuolelta 90-luvun loppupuolelle, mutta tässä on nyt sitten Cosworthin tekemät neliventtiilikannet. Paljonko sä saat tuosta padasta sitten voimaa? Siitä on 264, eli kohtuullisen vähän. Minkälainen vaihdelaatikko sinulla on tuossa ja perävälit? Tässä on Cosworthin T5 vaihdelaatikko ja sitten ihan Atlas perälukolla. Onko tässä paketissa mitään sellaista heikkoa kohtaa tai mikä sua niin kuin hirvittää, että kun päästetään tuollainen automurhaaja kuin Salo tuonne radalle, että mitä siitä voi poikia? No kaikkihan siitä poikii, mitä mä oon katsellut, niin kaikkihan se saa rikki, että en mä ole mistään varma. No, sulla on tällaisen isojen poikien maitokahvilan tekstit tässä takakunnassa. Veeti ei täydellä sellaiseen paikkaan vielä päästäkään. Veeti on käynyt kyllä sellaisessa paikassa. No ei nyt puhuta siitä. Kun puhutaan, mitä täällä takakontissa on, niin voit sä avata ton kontin. Tämähän on ihan täyttä bisnestä. Mitäs kaikkea täältä löytyy? No siellä on polttoainesäiliö tietysti. Sitten on kilpa-akku tuolla ja polttoainepumput, siirtopumppu ja korkeapainepumppu. Sitten on kuivasumppu, öljytankki ja huohotustankki sille. Auto, sun aika persoonallinen tämä väritys. Mistä sä tän oot keksinyt? No, mä oon aina tykännyt tällaisista hyvin simppeleistä ja graafisista väreistä. Ja tää lähti oikeastaan siitä, että mä netistä googlailin näitä sopivia värityksiä Capria. Löysin tämän kuvan tästä autosta, mutta se oli autopelistä napattu. Eli tää on sikäli harvinainen, että tää on niinku tehty päinvastoin. Että väritys onkin kopioitu pelistä autoon, eikä päinvastoin. No, tämä sisustahan on tehty ihan täysin uusiksi, mutta tuolla on yksi tuollainen kytkin. Mikäs toi on? Tosiaan reunassa. Joo, täällä on tällainen pikku jäynä nyt tehty Mikalle. Eli tässä on tällainen kytkin, jossa on kaksi asentoa, tai kolme oikeastaan. Tämä nolla-asento ja sitten on Mika-asento ja Harri-asento. Ja tällä katsotaan, että onko pelimies vai pissapoika. Eli älkää kertoko nyt sitten tätä kuitenkaan Mikalle. Että mä saisin jotain etulyöntiasemaa edes vähän. Mutta tuolla on vain pikkasen psyykata, että kun tulee vedet silmille, niin... Kyllä. Hyvä homma. Mites sun ajokokemus? Oot saanut paljon kilpaa? Kohtuullisen vähän, että mä oon pari vuotta ajanut autoslaalomia 2008 ja 2009. Ja nyt sit pari kautta 2013-2014 on tätä Historic Roadsportia. Semmoinen 14 kilpailua on nyt rata-ajoa takana. No tuossa oli hienosti tuotu tuollainen historia ja sitten kuitenkin kohtuullisen modernia tekniikkaa yhdistetty. Että upeasti tehty auto ja sellainen hyvä fiilis ja hienosti tehty peli.
Miten sä luulet tänään, mikä haastaminen? Mitäs tuossa kilpailussa tulee käymään? No siis eihän sit taidoilla voi haastaa tai niinku voittaa, mutta siis jos se tohon haksahtaa, että sen pikkasen keskittyminen herpaantuu, niin siinä voi olla mun sauma iskeä sitten. No, jos tuolla katkaisijalla saadaan Mika pikkasen psyykattua ja hermostettua, niin kyllä mä luulen sitten, että virittäjä pääsee tässä niskan päälle tässä taistelussa, mutta missään tapauksessa ei ole helppo kisa voittaa. Ei nyt muuta kuin siis täys tsemppi päälle Mika voittamaan ja koeta lyödä toi formula-eläkeläinen. Joo, näin tehdään. Hyvä. Jos meinaat tosissaan hävitä formula-vanhukselle, niin koti ei sitä ainakaan ole tulemista. Tää lykkyä tykö. Tää asia, että joku salo voittaa. Capri oli mulle pikkujätkänä ihan, tiiäksä, se. Okay. Joo. Kyllä mä vien joskus tämmösen homman. Siihen vielä saattaa kulua vielä monta vuotta, mutta kyllä mä... Siinä on sun nimi valmiina. Kato jo. Tai sukunimi. Väärä. Mä voin leikkaa tosta noin jollain mattoveitsellä ja panna siihen, kun sun voi M. Harrisalo. Moi. Harrisalo. Tomi ja Tuominen nyt erotaan sillä tavalla tästä porukasta. Joo. On oltava erilainen. Tää on sukukokous melkein. Näköjään. Joo. Hieno peli. Tän ilmeisesti tarrosta päätelee historiikkikilpailu. Joo, tää on... Historic Road Sport A-luokan kilpuri. On rakennettu niinku historic-sääntöjen mukaan muuten paitsi tuo moottori- ja vaihdelaatikko on tuoreempaa tekniikkaa. Okay. Eli ei ole mitään ohjaus- eikä jarrutehostimia, että se on aika raskas ajaa. Joo. Tiedätkö, mitä mä luulen muuten nyt, kun mä aina kiinnitän näihin viimeiseen asti mietittyihin yksityiskohtiin huomiota. Onko sattumaa, että oranssi teepaita ja musta ajo alle? No ei ehkä ole ihan niin, sattumaa. Juuri näin. Nyt mä huolestuttaa vain yksi asia, sä oot niin pirun pitkä, että saako penkkiin liikutettua yhtään? Ei yhtään. Ups. Meillä on nahkasohva. Ei koko sohvaa työnnetä, mutta pala siitä. Kokeillaan, jos sille onnistuu. Mutta ehkä se sen verran voit antaa mulle tasotusta. Että... Tästä on vaan niinku mun näyttävä. Ei yllätä polkimille. Nyt tulee nahkasohva. No niin, kokeillaan, mitä tää sujuu. Okei, kokeillaan. Tulee tästä mitään. Rata-autot joskus 70-luvun silloin puolivälin. Mut kyllä mä suostun ottaa luovutusvoitonkin. Ei kyllä tää... Tiedätkö mikä siinä on pieni homma? Tää on aika hyvä tää nahkasohva. Toi ei suostu. Tää on ihan jees. Mulle kävi ihan hyvin. Yllätäksä? Onpa nappuloita. Joo, siellä on nappuloita. Muista ei tarvi välittää. Sammuttaja on se punainen tietysti. Se on nyt sokka pois. Joo. Sitten on tuolla yksi kytkin, tuolla erikoisempi. Vois saada ehkä pelimies kytkin. Siinä on Mika ja Harri asento. No okei. Okay. Että sä voit sitten päättää, että otatko riskin vai etkö ota. Mika ja Harri asento. Onko sulla datalonkeri siellä, että näkee? No kyllä me nähdään joo sit, mitä on tapahtunut, että ootko käyttänyt vai et. Onko kypärä mulle? Kypärä vaille valmis homma. No. Asia kunnossa, lyödään äijä radalle. M-salo. Aika äkäinen kytki. On se aika joo. Karhee. Okei, no sit se on Mika. Salo ajaa nyt. Mikä sulle tää Capri, tämmönen Capri-rakkaus on? No, tää on 2002 alkanut tää projekti ja mä 10 vuotta sitä rakensin. Ja oikeastaan se lähti siitä, sellainen Ford-sairaus iski 2000. Oli vähän Fordeihin siirtyminen ja kaikenlainen rakentaminen on niinku lähellä sydäntä, niin yksi autokin pitää elämässä rakentaa. Mitä muuta kaikkea sä oot rakennut? No, talon ja nyt on mökki työn alla just. Selvä. Ja lapsetkin on tietysti itse. Niitäkin on rakennettu. Joo. Miksi se kuulostaa muuten ihan helvetin? Vaikka mä silleen tolle arvolle henkilökohtaisesti koen minkäänlaista tunnearvoa pahemmin, niin sinänsä joutuu jonkun verran sydän pamppailemaan, kun ajattelee, että minäkin joskus sitten tulen tonkin auton ehkä perimään, niin onhan tossa aika niinku arvokas se, laite. Se, mitä siitä on jäljellä. Nyt on sitä mun lapsuuden ajan Namia-viivalla ja Salon ratissa, anna mennä. Ratojen pavarotti. 130. Joo. Tuohon tutkaan, se on tossa päässä. Tuolla noin. Radan pisin suora. Kyllä sillä hei rikesakoille pääsee silläkin. Joo, kyllä.
Joku Salo voittaa varmasti. Se on ihan varma. Se kesti. Kestää. Kyllä, se tosissaan ajo. Mutta sen huomasi, että se varo auto, ettei niinku mitään turhia riskejä eli lyhyitä jarrutuksia. Eli toisin sanoen hän ei kuitenkaan ihan ajattele tätä vaan aineellisena asiana. Että... Nyt mä luulen, että tulee ihan semmonen tyytyväisen oloinen kundi autosta ulos. Aika makea. No niin, siltä se kuulostaa. Tuo moottori on ihan mieletön. Aivan mieletön moottori. Ja kaasupuoli on hässyttäväksi, on niin helvetin jäykkä. Joo. Ei pysty yhtään kontrolloimaan, se tulee kaikki tai sitten ei mitään. No, okei. Okay. Mutta onneksi siinä on aika hyvin pitoa, että se pystyy avaamaan. Sitten kun on polkimet on vähän mitä sattuu sillä kauhean eroa jarrupolkimään, kestää pirun kauan. Päästä kytkimälle. Varsinko kun pomppuinen kautta, niin on vaikea löytää jarrupolkimme, missä se pari kertaa tuossa. Okei. Okay. Entäs jarrut? Ne vois olla vähän paremmat. Joo. Ne vois toimia paremmin, just, jos ne olisi vähän enemmän. Se on jotenkin hassusti. Eri joo, linjassa, ne voisi toimia paremmin. Siitä on pirun vaikea esimerkiksi niin kantapäällä ottaa kaasua, kun vaihtaa pienemmälle, kun se on niin kaukana. Joo. Toi moottori on ihan mieltä, se kiertää aivan saattaa hyvää. Kuulostaa kivalta sisälle. Käy se kokeilemaan. Mä käyn kokeilemaan. M-Salo vaihtuu H-Saloon. Joo. Otetaan nahkasolta veke. Saat sohvan takaisin. Pidetäänkö tasoituksessa, niin että sä pidät sen? Joo. Tämä on kyllä hieno. Mä oon ihan varma, että tässä joku sarjatuotanto tähän vielä keksitään. Autourheilusta. Jotain sponssejakin tähän mahtuisi ihan kivasti. Käytit sä sit kytkintä? Lähtökytkintä. Ei vaan pelimieskytkintä. Mikä selvä se on? Me pitää selvittää. Se on pelimies vai pissapoika kytkin. Mut sä et sit käyttänyt. En mä kokeillutkaan. Käytä sä. Sitten Mika Salo ajanut, niin nyt sitten Harri Salo pääsee. Ei se aja läheskään niin kuin vaan kuin Mika. Herra Jumala. Se on uskomaton, että nämä, niin kuin, kaikki nämä autot vuosien varrella, mitä laitettu, niin nämä vanhimmat historiikkivehkeet, missä on mitään elektroniikkaa, niin toimii aina. Kyllä. Se on ihan käsittämätöntä. Ja sitten nämä uudet, ne koko ajan on läppäri kiinni ja mikä ei toimi. Ei. Se oli, hei, silloin oli tekniikka yksinkertaista ja toimiva. Niin kuin miehetkin. No niin, M-Salo on vaihdettu H-Saloon ja Salojen välinen mittely alkakoon nyt. Lähti aikaisemmin. Mä en tiedä mitä siellä tehtiin, mutta kun sanoit, että sä pidit sitä jotain rajoitetta päällä. Meni kolmoselle jo tossa ennen tota. Mä voidaan tuokin kolmoselle sen takia, kun se osu rajoittelee niin pitkän matkan. Niin... Joo. Mulla oli tutkaa 130 ja H veti 123. Mutta se selittyy kyllä sen tavalla jo näki. Se vaihtaa vähän turhan myöhään pienemmälle. Se voisi vaihtaa paljon, jotenkin se niin antaa liuku pitkään. Mm. Sitten se vaihtaa just kun sen kääntämään sen sisään. Niin, se tulee semmoinen tämmöinen joo, ilmiö, kyllä. Lähti vähän irti peränä, et saa. Pieni vaihde missä. Tää taisi olla. Anta mennä liikaa rajoittimella, niin sitä ei voi vaihde päällä sen jälkeen. Hyvä, hyvä. Kyllä mä luulen meni sulle, hei. Kyllä mä uskon näin. No nythän tuli maaliin sitten varmaan. Onks tää nyt tässä sitten? Ei ne varmaan toista kertaa saa yrittää.
Kyllä oli hauskaa. Kiitos tästä tilaisuudesta. Ihan mieletön rata. Se näytti ihan hyvältä. Ah, okei. Okay. Huhhuh. Lämmin siellä tulee. Joo, se on varmasti. Se näytti ihan hyvältä. Kyllä. Kuulostaa vielä paremmalta. Niin, kyllä se kuulostaa vaan niin mahtavalta. Ei se, vaikka se on iso kömpelöauto, niin yllättävän näppärästi se menee noin pikku syheröt tuolla. Joo, tosi hirveen pomppuna tää rata on, kun vertaa noihin ratoihin. Toki. Et sillai. Mut tässä on vähän sellaista autoslalom-tyyppistä meininkiä. Niin, niin rallisprint voisi olla. Kyllä, joo. Tämä sopisi, tämä rata olisi ihan yksi yhteen semmoiseen. Joo. Mä en niin mitään muuta vaikeaa tällä auton löytänyt muuta kuin just toi viimeinen sikari on pirun vaikea. Joo. Se kääntyy, kun se niin hidasta ohjaus. Niin oli, joo. Pitäisi olla se... Mä en oikein uskaltanut tuohon raiteelle ajaa, kun siinä niin pomppii, niin joo. Siinä vähän himmas. Joo. Nyt jännitetään. Niin. Hieno peli. Ei tarvi kauan jännittää, kun mä pyydän ajaa. No niin, kiva. Kiitos taas. Ja ne on siinä. Harri Salo vastaa Mika Salo. Ajat kertoo seuraavaa. Mä otan nämä tutkat ensin tässä. Se oli 130 muistat Mikalla ja sä jäit siitä 7, eli 123. Okay. 7 kilsaa tunnissa oli tutkaero ja sitten ajat. Aloitetaan Harrista, oli virittäjästä 1.24,9. Pelkät kymmenykset lueteltuna. Ja Mika. 1.23,1. 1.8. Onneksi sekuntia oli. Kiitos. Ero. Mutta kiitos. Erinomainen suoritus. Kyllä. Sanoisin kyllä. Kyllä. Se on ilo ajaa tuollaisella vehkellä. Mutta edelleenkään mä en ole ajanut metriinkään ikinä Caprilla, enkä tule tänäänkään ajamaan. Ymmärrät varmaan ihan hyvin, mikä takia ajaa. Sinä varsinkin. Moi. Joo, kiitoksia. Moi. Kiitos. Mun täytyy kysyä, jos ne tuotantoyhtiö järkkää mulle joku hotelli, kun mä nyt sit kotiin pääsen. Kuinka sä et pääse? No kun mä hävisin. Ihan totta. Ihanko totta? Joo. Mika meni kyllä tossa. 1.7 sekkaan. Niin. Mihin sit hotellia tarvitaan? No kun mä en saanut tulla kotiin, jos mä hävin. Eikö se ollut silloin? Meidän mökille. Miten se yllätty polki? Oliko sillä joku tyyny? Se otti sohvatyyny, tollasen ison sohvatyyny ja heitti tuohon. Just. Se varmaan vei vähän hartiatukea ja muuta pois. Niin. Ei näköjään paljon haitannut. Pito oli aika kohdalla auto. Oli, niin oli tosi hieno rata. Oli niin, kyllä hito hieno. Oli kyllä hieno. Ja kaikki se, kesti. Että... Alkoiko se kisainto nyt uudestaan, että ensi kesällä niin vasara saa varttua? Nyt mä siirryn tuohon sprinttikisoihin, kun siinä saa ajaa tällaisessa teollisessa ympäristössä. No niin. Fiilikset on tosi hyvät. Että tavoitteisiin on nyt jo tähän mennessä päästy, että auto kesti Mikan ja auto kesti mun ajon. Ja kaikki näyttäisi vielä ainakin toimivan. Ja on ollut kiva päivä, että on kyllä hieno kokemus. Mulla on ollut tässä pitkän aikaa miettiä, että löytyisikö Junnu Vainiolta jotain sellaista biisiä, jonka mä pystyisin tästä niin kuin tavallaan tarjoilemaan teille ja varsinkin sinulle, hyvä ystäväni Mika, joka liittyisi jollain tavalla tähän mun lapsuuteen ja haaveisiin saada tuollainen Ford Capri, mutta sellaista ei nyt vaan valitettavasti tullut mieleen. Ei tullut kuin Nestori Miikkulainen, mutta en tiedä, haaveiliko Nestori edes koskaan sitten Ford Caprista. Toivottavasti. Nestori oli kuitenkin tolkun mies. Niin. Mitä sanot autosta? Siis hieno peli, kaikin puoli. Hyvin tehty ja sitten soundit ihan mielettömät. Ja varsinkin sisällä. Mun mielestä ne on ollut sisällä vielä hienommat kuin ulkona. Ai jaa. No siitä ei mulla ole antaa minkäännäköistä kommenttia tälläkään kertaa. Mut hienosti, niin, hienosti kimpoili tuot seinistä. Joo, ja se, mut se tosiaan se kiertää korkealle se kone ja hyvin vastaa kaasua aina. Okei, se oli aina ongelma, että siinä oli se kaasupolkimen kanssa, se oli niin jäykkä, että kun se sit meni, niin sieltä tuli kaikki tai sitten ei mitään. Että se oli pirun vaikea kontrolloida. Mut siinä oli niin hyvä pito takana, että se oli ajettava vielä, vaikka oli pirun hankala se kaasupolki. Pyörä joko vetää tai jarruttaa, mutta se ei laiskottele, niin tossa se ainakin menee sillä tavalla sitten. Mutta mennään näihin suorituksiin sitten tästä eteenpäin. 123, Harri Salo ja Mika Salo 130. Puhutaan tietysti tutkanopeudesta. Ja sitten puolestaan kierrosajat. Harri Salo latasi pöytään 1.24.93 ja sukunimikaima 1.23,1, eli sulle
tuollainen 1,8 sekunnin voitto tänään. Mm. Ei tosiaan tarvinnut paljon ihmetellä, että se meni minne halusi, pysähtyi miten halusi, voima tuli ulos kuten halusin, niin ihan hyvä peli. Ossin paja, Ossi Oikarinen, on tarjonnut tästä autosta huippupisteet, mutta ei Ossikaan ole heltynyt ihan. Mä olisin tietysti antanut tunnekympin. Ossilla joku pieni häiriö vielä ajatusmaailmassa näköjään on, koska Ossi on päätynyt 9 pisteeseen, mutta mitä sanoo Salo sitten ajattavuudesta? Mä kasin aina silti ajattavuudesta, vaikka se oli pikkusen hankala, pirun raskas, ilman mitään tehostimia. Ja sitten kun ei penkkiä pystytty siirtämään, niin siirrettiin taas se meidän nahkasohva sinne. Ja mulla ei ollut ihan hirveän mukava olla siinä, mutta kyllä mä silti pystyin ajaa sillä, niin panna se kasin. Mitäs sitten, montako pistettä annat kympin ulkonäöstä? Hyvä yritys oli, joo. Siis tämä Hooters-sponsori-homma oli aika hieno tarina. Kerro sä se. Mä kerron sen nimittäin. Siis Suomessahan ei näitä Hooters ei ole, mutta kuski on sitä mieltä, että Suomeen pitäisi saada Hooters. Ja sen takia se on näissä väreissä, eli tässä ei mitään sen kummempaa diiliä. Kasi. Tällä pohjustuksella. Sitten virittäjä itse, H. Salo. Nimestä tulee jo 8. Totta kai. Sponsoroi sponsoriaan. Niin, eikö se voi sanoa? Joo, vähän semmoinen kummeli meininki. 9. Joo, siitä ehdottomasti. Hyvät pinnat. Keskiarvoksi tulee tällä tavalla 8,5 Ford Caprille, unelmieni autolle, sekä Harri Salolle. Ajattelin, mä olisin jatkanut nyt unelmieni miehelle. Ei, Venä. Mitä nyt tapahtuu? Sulla vessapaperi vähän, kun sä rupet kyynelehtiä siinä kohtaa. Niin on joo. Ford Capri, 8,5 ja Harri Salo, hieno mies. Nähdään taas. Hei. Kert Lipponen, Porsche 911. Nyt lyödään Salo-aika. Siististi ajan.